VP-testeri, nelikanavainen ali- ja ylipainen mittari. Suorita asennus CD-levyltä. Kytke VP-testeri tietokoneeseen. Alhaalta löytyy seropainike, josta suoritetaan nollaus mittauksen alussa. Oikealta löytyy kierroslukuasteikko, jota voidaan muuttaa asetuksista. Tässä näemme mittaustaulukot, joista valitaan asteikko mittauksen mukaan. Tässä on mittauksen vaiennuspainike päällä ja pois päältä. Tässä on rullava 5 sekunnin mittaustaulukko päällä ja pois päältä. Mittauksen poistopainike. Mittauksen aloitus- ja lopetuspainike. Mittauksen jälkeen VP-testeri laskee automaattisesti jokaisen sylinterin imutahtien keskiarvon 1 millibaarin tarkkuudella. Kierrokset näkyy myös numeroina. Rastista voit ottaa kierrospiirturin pois, jos haluat. Riippuen sylintereiden määrästä voit valita montako kanavaa on käytössäsi. Voit katsoa kaasuttimien synkronoinnin myös pylväiden muodossa. Täältä löytyvät myös samat toiminnot kuin graafisella puolella. Sylintereiden imutahtien keskiarvolaskenta 1 millibaarin tarkkuudella. Kierrokset ja kanavien lukumäärä. Asetuksista voit säätää vaiennuksen määrän 1–100, kierroslukulaskuri 1–5 ja kierroslukutaulukko ja tallennusnäppäin. Moottorin mekaanista kuntoa tarkastaessa on hyvä laittaa kanavat päällekkäin, jolloin niiden muotoa on helpompi tulkita. Kaasuttimien läpät täysin kiinni. Kierrokset ja mittauskanavat, jotka tulevat päällekkäin järjestyksessä. Klikkaamalla hiiren oikealla näppäimellä voit tallentaa mittauksen
tai tulostaa suoraan tulostimelle. Tai tallentaa koko mittaus tietokoneelle ja tarkastella mittausjakson uudelleen myöhemmin. Kun katsot mittauksen uudelleen, täytyy VP-testeri olla kytketty tietokoneeseen. Paineanturi ei kestä nesteitä. Jos mittaat pakokaasujen paineita, käytä jotain suodatinta, jotta anturi ei likaannu. Mittauksia ei saa tehdä ajoneuvon liikkuessa taikka yleisillä teillä. VP-testeri on niin tarkka, että voit säätää sillä 1 millibaarin tarkkuudella.